Tervetuloa Elektroniikka TV on the roadin pariin. Tänä vuonna on aika moni onnistunutkin Elektroniikka TV on the roadista taas ja nyt on seuraava. Tänään on 18. joulukuuta ja yllättäen tapahtuma meno jälleen. Menen katsomaan rakkaudelle nimisen ohjelman kuvauksia. Aika hurja sää on, tuulee, on kylmää, lunta sataa, mutta silti menen Helsinkiin. Ensin nyt kävelen taas tuosti bussipysäkille. Olen sitten saapunut Helsinkiin. Siinä oli välissä bussimatka pätkää. Tässä lähettyvillä on Arabian kauppakeskus, jossa kävin keväällä, kun oli vähän samankaltainen juttu ja itse asiassa kevättalvella. Nyt käyn katsomassa, minkälaista joulua siellä on ennen kuin menen varsinaiseen paikkaan. Nyt minä olen kävelemässä sitten jo Arabian kauppakeskukseltakin poispäin oikeaan paikkaan. Kuvaukset loppuivat paljon myöhemmin kuin mitä piti, mutta nyt olen tässä odottamassa bussia. Hirveä lumisade yhä. Kamppiin kävelyäni en näyttänyt, kun sää on niin hurja, mutta nyt olen kampissa odottamassa Söderkullaan menevää bussia, joka vie mukavasti kotiin. Nyt olen Söderkullassa odottamassa jo kotiin vievää bussia, joka tulee kohta tuolta suunnasta. Samalla näen, että viime kerralla kun täällä olin sillä edellisellä Elektroniikka TV on the roadilla, niin nämä Söderkullan uudet hienot valot eivät olleet vielä ihan käytössä, mutta nyt ne on näköjään uudet valot käytössä, joista kesällä luin. Nyt ei ole enää yhtä paha lumisadekaan, joten ihan mukavasti tässä voi odotella tätä bussia. Jälleen kävelen tätä ajotien viertä pitkin, kun tulen Söderkullasta päin. Niin tässä tämä on se lyhyt reitti kotiin. Tällä hetkellä sää on oikein mukava. Vähän tuulee, mutta ei liikaa enää. Eikä oikein sadakaan enää mitään. Vähän heikosti jotain pientä. Oikein mukavaa. Nyt täytyy sanoa, että oikeassa olette. Tätä ei ole kuvattu samana iltana, vaan tämä on kuvattu seuraavana päivänä. Johtuen siitä, että pihalla oli niin paljon lunta. Meni kokonaan nauhoitukset sekaisin, mutta koska tämäkin oli muuten onnistunut, niin kuvaan nyt tällaisen pienen loppujuonnon seuraavana päivänä, kun kuitenkin tuli käytyä ulkona. Nyt ei ole enää pihalla niin paljon lunta, mutta on kuitenkin. Eli tällainen Elektroniikka TV on the road oli tämä näin, ja täytyy sanoa, että nyt tässä on loppuvuodesta, tämä alkaa todellakin onnistumaan.
kun jossain vuonna tänäkin vuonna yritin näitä tehdä ja ne eivät onnistuneet. Vaikka kyllähän elokuun juttukin onnistui aika mahtavasti. Siitä asti aika moni on onnistunutkin kyllä. Ja aivan varmasti jatkuu ensi vuoteenkin nämä. Ja itse asiassa tällä viikolla tulee jo seuraava loppuviikosta.